Minä olen Henna Sallinen, olen hoitotason ensihoitajana täällä Keski-Suomen pelastuslaitoksella. Olen Savonlinnasta kotoisin ja Lappeenrannassa opiskellut ensihoitajaksi. Joo, eli Sintosen Ville, alun perin Karkkilasta, mutta nykyään jyväskyläläinen ja toimin tässä Jyväskylän keskuspaloasemalla hoitotason ensihoitajana. Sisältä on kaikki kunnossa. No niin, lähdetäänkö myös sitten liikenteeseen? Me voidaan lähteä. Ja nyt kun saatiin vuorotarkastus tehtyä, niin lähdetään käymään tuossa Killerin raviradalle. Tulevana viikonloppuna Jyväskylässä järjestetään kuninkuusravit, niin lähdetään pelastuksen ja poliisin kanssa yhteistyössä tekemään viranomaiskatsaus sinne, että siellä on järjestelyt kunnossa. No, minä en olekaan käynyt ikinä varmaan siellä, enkä ole koskaan nähnyt raveja. Joo. Ihan hauska. En ole minäkään kyllä, että nyt on ihan hauska nähdä. Kelit on ainakin kohdillaan. Hälytysilmoitus ensihoito Keski-Suomi 122. Tehtävä 706 Pertta. Puhelu keskellä. Tulikin sitten ensimmäinen tehtävä. Tuossa vuoron alussa lähdettiin tuonne Killerin raviradalle viranomaistarkastusta suorittamaan ja päästiin itse asiassa siihen raviradan pihaan, kunnes meille tuli sitten aivoverenkiertohäiriö tehtävä ja sinne lähdettiin sitten kiireellä hälytysajossa. Oikein vapaa. Oikein vapaa. Tässä kun ajetaan hälytysajoa, niin työparin tehtävä on avustaa kuljettajaa tässä navigoinnissa ja sitten hoitaa radioliikennettä tarvittaessa. Ja varsinkin kun tässä nyt keskusta-alueella joudutaan jonkun verran menemään päin punaisia liikennevaloja, niin ollaan erityisen varovaisia. Eli meillähän on tässä nyt kyseessä epäilystä aivoverenkiertohäiriöstä ja mikäli potilaalla havaitaan viittaavia oireita, niin sitten kyseeseen tulee tämmönen niin sanottu load and go, eli pyritään saamaan potilas mahdollisimman nopeasti ambulanssin kyytiin ja sitten sairaalaan hoitoon. Ambulanssista. Huomenta. Huomenta. Nopeasti päästiin kohteeseen ja potilas siinä tavattiin. Hänellä ei ihan semmoiset tyypilliset aivoverenkiertohäiriöoireet ollut, mutta nopeasti kuitenkin siitä sitten tunnistettiin kriittisiä oireita ja silloin kun kyseessä on tämmöinen akuutti aivoverenkiertohäiriö, pyritään mahdollisimman nopeeseen potilaan siirtämiseen ambulanssiin ja sitten kuljetukseen sairaalaan ja näin myös sitten toimittiin. Laitetaan teille nyt kanyyli joku pistämään neulalla sairaalassa, sitten kuvataan se teidän päähän, pitää laittaa varjoaine. Ringer letkutettuna. IV-yhteys auki. Sitten voidaan lähteä ajamaan. 706 Aarne. Näiden oireiden perusteella tosiaan ajatuksena, että jonkunlainen aivoverenkiertohäiriö siellä voisi olla näitä oireita aiheuttamassa ja tärkeää päästä nopeasti tutkimuksiin, että voidaan nopeasti aloittaa hoito. Käytännössä kyseessä voi olla, että siellä on joku valtimo tukossa tai sitten, että siellä joku valtimo vuotaa ja silloin meidän pitää nopeasti puuttua siihen, että potilaalle jäisi mahdollisimman vähän mitään semmoisia pysyviä vaurioita. Ensihoito toi potilaan tänne sairaalan päivystykseen ja oireet sopii akuuttiin aivoinfarktiin. Sen jälkeen pään tietokonekuvauksessa sitten pois suljettiin, että siellä ei mitään verenvuotoa näy ja silloin kun kyse ei ole verenvuodosta ja oireet on tämmöiset, niin sitä täytyy aivoinfarktina pitää. Eli kyseessä on aivoverisuonen tukos. Välittömästi kun aivoverisuoni menee tukkoon, niin kaikki aivokudos, mikä on sen verisuonen takana, niin alkaa kärsiä sitten hapen puutteesta ja ravinteiden puutteesta ja alkaa pian tuhoutua. Nyt kun oltiin aikaisin liikkeellä, niin voitiin aloittaa siihen tämmöinen liuutushoito, mihin liittyy kyllä pieni aivoverenvuodon riski, mutta näin varhain kun ollaan liikkeellä, että potilas on parin tunnin sisällä oireiden alusta sairaalassa, niin sillä voidaan kyllä hyvinkin saada sitten se tukkeutunut aivoverisuoni pelastettua, avattua se tukos ja sitä myöten voidaan sitten saada myös pelastettua se aivokudus, jota se verisuoni suonittaa. Jos taas aivoverisuonessa on isompi tukos, niin nykyään on olemassa hoitaja, millä se tukos voidaan sieltä kokonaan käydä katetrilla eli semmoisella vajerilaitteella hakemassa pois ja sillä voidaan sitten jopa semmoiselta hyvin vaikealta halvaukselta pelastaa ihminen. Niin, saatiin tuossa matkalla taas uusi tehtävä, tämmöinen mielenterveysongelma. Esitietojen mukaan joku on sillan kaiteella jo roikkunut, eli jonkunnäköinen itsetuhoinen ajatus siinä on. Ei oikeastaan muita tietoja
tästä ole. Joku kai siellä tarkkailee nyt sitä tilannetta, että ajellaan katsomaan ja sittenpä nähdään, kuinka voitaisiin asiakasta auttaa. Moikka, minä on Henna. Tuut siellä tuohon meidän kyytiin. Jutellaan hetki, voit sit kertoa mikä sinulla on hätänä, niin pystytään ehkä helpottamaan sinun oloa jotenkin. Ei me voi antaa sinun hypätä. Tulisit siellä alas siitä, niin voidaan auttaa sinua. Saatiin hätäkeskukselta tehtävää läheiselle sillalle, joka ylittää vesistöön, niin siellä oli se tiedoissa, että nuori potilas on sillan kaiteen väärällä puolella ja hänellä tämmöistä itsetuhoista ajatusta siinä. Pyydettiin hänet sitten sieltä sillan väärältä puolelta sinne ajoradan puolelle ja sitten tähän ambulanssiin ja ruvettiin sitten häntä puhuttamaan ja selvittelemään, että mikä tässä nyt on taustalla. Onko tänään sattunut jotain? Okei. Haluatko kertoa tästä enemmän, että miksi tämmöiseen tilanteeseen on päädytty? Onko sulla hoitokontaktia johonkin suuntaan? Se on siis alkamassa vasta. Oletko sinä käyttänyt nyt niitä sun lääkkeitä ihan normaalisti? Oletko sinä käyttänyt mitään päihteitä? Meille selvisi siinä puhutuksen yhteydessä, että hän on kotiin tämmöisen jäähyväiskirjeen jo jättänyt ja vakassa aikomuksessa on itseltään hengen riistää. Sehän on sillä tavalla, että myös tuonne Novaan sinut halutaan viiä. Siellä pääsisit siellä semmoisen psykiatrisen sairaanhoitajan kanssa varmasti kiuttelemaan ja voitaisiin arvioida sitä sun tilannetta, että miten sinua voitaisiin auttaa. Niin olisiko se hyvä suunnitelma? Sopiiko tämmöinen? Hän oli onneksi suostuvainen ottamaan apua vastaan, kun sitä hänelle tarjottiin ja hänet sitten toimitettiin tuonne sairaalaan psykiatriseen arvioon. Odotettaisiin hoitajaa, tulee sinun kanssa sitten juttelemaan, niin lähtee ne asiat siitä sitten jossain vaiheessa selviytymään. Niin kaikkea hyvää sinulle. Moi moi! Mutta kyllä ainakin minun tuntumalla tosi paljon on mielenterveyspotilaita ja etenkin semmoisia niinku nuoria, joilla on tosi paha olla. Nuorten pahoinvointi on lisääntynyt kyllä todella paljon. Kyllä melkein niin kuin joka vuorossa jonkun mielenterveysongelmaisen nuoren kanssa ollaan tekemisissä. Jotenkin se toivoisi, että pystyisi auttamaan näitä tällaisia nuoria enemmän, mutta meidän keinothan on hyvin rajalliset, että saatetaan semmoisen sopivan hoidon piiriin ja tarjotaan semmoista tukea sillä tavalla, mutta onneksi tuolla nyt tämäkin potilas pääsi semmoiseen asiantuntevaan hoitoon ja varmasti saa sieltä sitten jonkinlaista apua ainakin niin kuin tilanteeseensa. Ensihoitajilta vaaditaan tosi hyvää paineensietokykyä ja myöskin minun mielestä pitää olla hyvät sosiaaliset taidot, että pärjää eri potilasryhmien kanssa ja moniammatillisessa tiimissä. Myöskin pitää olla hyvä fyysinen kunto, että jaksaa työskennellä tämmöisissä pienissä epäergonomisissa tiloissa, nostella potilaita ja kantaa pitkiäkin matkoja. Minulla on pitkä yleisurheilutausta, olen työntänyt kuulaa ja yleisurheilu muutenkin kilpaa oikeastaan koko ikäni. Sitä myötä totta kai on hyvä kunto ja jaksaa suoriutua työtehtävistä kyllä hyvin. Myöskin sitä kautta on oppinut paljon semmoista paineensietokykyä, että koen toimivani hyvin paineen alla. Siitä on tässä työssäkin paljon hyötyä. Luulan työnnöstä minulla on juniorisarjoista paljon SM-mitaleja, myöskin kiekko on heittänyt SM-tasolla ja Kalevan kisoissa on 5. sijoitus paras. Halli SM-kisoissa on ollut 4. parhaimmillani, että siellä kärkikahinoissa, mutta en vielä ainakaan ihan mitallisijoilla. Nyt ollaan menossa tuonne hevostallille tähän lähipitäjään. Tänään on koulutusaiheena tämmönen hevosiin tutustuminen ja hyvin sopiikin nyt teemaan, kun on nämä kuninkuusravit. Meillä jonkun verran on tehtäviä, kun hevosten kanssa on jotain tapaturmia sattunut ja silloinkinhan ne toki on työturvallisuusriski. Että jos hevosia on läsnä, niin totta kai nehän nyt on isoja eläimiä ja muutenkin eläimet meitä saattaa säikkyä, kun tunkeudutaan niiden alueelle ja niiden kanssa kannattaa aika varauksella olla tehtävälläkin. Mites, onko sulla kokemusta hevosista noin niin kuin vapaa-ajalta? No ei oo kyllä, joo. Siis no vasta käytiin sirkuksessa, niin näin siellä hevosen, mutta en sen enempää. No onko sinulla? Tällä kertaa työvuorokoulutuksena tämmönen hevosten käsittely ja häviin ihan suvereenisti tolle työparilleni tuossa yleisurheilussa, mutta multa saattaa löytyä yksi sellainen laji, jossa mulla on hiukan enemmän kokemusta kuin työparilleni. No mulla oli lapsena velipojan kanssa tommonen Setlanin poni, mutta se
on pikkasen pienempi kuin tommonen ravihevonen, mutta ne on tietysti ollut sillä tapaa tuttuja hevosia, että näillä tehtävillä aina sitten jos joku vierashevonen on, niin asiahan on taas siinä kohtaa ihan erilainen. Mutta kyllä mä uskon, että me pärjätään hevosten kanssa, että pärjätään hyvin erilaisten ihmistenkin kanssa. Niin. Terve, minä olen Henna. Hyvää päivää. Tämä kutsuu pommiparmaksi sen suhteen, että se koskee ihmisiä. Se kuulostaa ihan hyvältä. En osannut ajatella edes sitä vaihtoehtoa. Tästä viiään ja sieltä tuohon alimpaan linkkiin. Kiinnikin se jää sun vasemmalle puolelle. Mutta sehän oli sulle tuttua. Näitä nyt pitää olla kuunnella pari päivää. Saako ottaa? Joo. Tuu vaan. Villellä on sen verran enemmän hevoskokemusta, että parempi antaa sen hoitaa tää homma. Minulle se oli henkilökohtaisesti aika jännittävää. Paljastukin semmonen juttu, että Ville onkin tämmönen hevoskuiska ja hänellä on ollut poni pienenä ja on osaava ratsastaja ja hevosten käsittelijä. Mitä jos annat Ille vähän vinkkiä tähän hevosen käsittelyyn, kun se on vähän tommonen pelottavan oloinen? Tää yksilö tuntuu olevan oikein kiltti, mutta tietysti hevonen ihan yhtä lailla kuin kaikki muutkin eläimet niin herkästi pelästyy, jos esimerkiksi takapäin lähestyy, että silleen, että se hevonen kerkee havaitsemaan. Niin. Ja tietysti aina sit kannattaa välttää menemästä tuohon hevosen taakse, että jos pelästyy ja potkaisee, niin siinä kyllä tekee kipeitä, kun kavio osuu. Älä syö meidän kuvaajaa, Jouko. Minkä takia meidän kamera tärisee? Voi olla, että tässä käy nyt silleen, että tää hevonen päättää, milloin me mennään takas tonne talliin, enkä minä. Nyt me mennään tänne. Älä suutu minulle. Nyt ei syödä enempää, nyt mennään. Tulehan heponen tänne. Tule. Kiitos. Tämmöiset yöpäivät on kyllä kivoja. Kyllä toi hevonen vaan, niin on se vaan mahtava eläin. Kun ei kovin usein tommosia näe, niin hämmästyy siitä, miten isoja ja pelottavia, mutta myös miten upeita eläimiä ne on. Liikenteessä kun ollaan ja ajoneuvolla kohtaa hevosen, niin kannattaa sitä vauhtia hidastaa ja riittävän kaukaa mennä ohi. Muutenkin tuolla liikenteessä, jos hälytysajoa ajetaan niin, ja hevonen siellä sitten kohdataan liikenteessä, niin me kytketään aina ambulanssista äänet ja hälytysvalot pois päältä. Niin siksi aikaa kunnes ollaan sitten reilusti päästy siitä hevosesta ohi, niin ei sitten pelästy meitä. Saatiin nyt tällainen kaatumistehtävä. Naapuri ilmeisesti on ilmoittajana ikäihminen asunnossa tietojen mukaan lattialle eikä pääse sieltä itse ylös. Hätäkeskuspäivystäjä oli yrittänyt soittaa vielä sille potilaalle itselleen, mutta ei ole vastannut puhelimeen. Huoltoyhtiö on nyt tulossa avaamaan sinne ovia. Meillä on vähän ajomatkaa, mutta ei hirveästi noita tietoja vielä ole, että onko potilas satuttanut itteensä jotenkin tai jotain muuta vaivaa se, että ei pääse omin neuvoin ylös. No Jyväskylän ambulanssista ensihoitaja Sallinen, terve. Olitteko työhätänumeroon soitellut? Joo. Niin, että hän ei enää vastaa. Valitteliko hän mitään tai sanooko, miksi hän on joutunut sinne lattialle? Jos pääsette jostain syystä ennen meitä sinne sisälle ja tilanne onkin erilainen kuin nyt on tiedossa, niin soittakaa hätänumeroa uudestaan myös, saadaan tietoiset myös sitä kautta. Jes, hyvä. Kiitos paljon teille. Moi moi. Ne on yrittänyt itse useita kertoja soittaa sinne kohteeseen, mutta ei sieltä se rouva nyt vastaa enää. Oli siis naapurille soittanut, että hän on lattialla, että ei pääse itse ylös, että tulisivat auttamaan hänet sieltä ylös. Oletettavasti hänellä on siis puhelin siinä jossain vieressä, mutta nyt hän ei enää vastaa. Parikymmentä minuuttia on ilmeisesti siitä, kun se oli se potilas sieltä soittanut. Joo, joko A, muistisairas tai B, tajuton. Terve. Oliko sinne päästy sisälle jo? Noniin, joo. Iltaa. Saatiin hätäkeskukselta kiireetön kaatumistehtävä. Siellä oli naapuri soittanut toiselle naapurille, että on kaatuneena lattialla eikä pääse itse ylös. Sitten tämä potilaan naapuri tosiaan oli soittanut hätänumeroon ja hoitanut sinne ovenavauksetkin valmiiksi, kun potilas ei itse päässyt liikkumaan. Kohteessa sitten olikin jo se huoltoyhtiön työntekijä odottamassa meitä ja avasi meille oven. Siellä oli potilas ihan hereillä lattialla. Ei oikein ollut varmaa, että mistä syystä on sinne kaatunut. Jonkunlaista huimausta ehkä ollut. Sitä hän oli myös ollut aikaisempina öinä. Autettiin potilas ylös. Hän ei ollut satuttanut itsensä mitenkään ja kaikki mittaukset oli oikein hyvät. Tutkimuksissa selvisi, että kyse on todennäköisesti ortostaattisesta huimauksesta, joten ohjattiin sitten potilasta toimimaan sen kanssa. Ei ollut nyt tarvetta sairaalakäynnille ja potilas jäi hyvillä mielin kotiin. No niin, hyvää yötä. Moi moi! Hei hei!
Potilas oli tämmöinen yksi asuva iäkkäämpi ihminen ja koitettiin kovasti houkutella häntä hankkimaan turvaranneketta, että olisi sitten jonkunlaista turvaa kun jatkossa sitten myös mahdollisesti kaatuilee. Niin nyt oli onni onnettomuudessa, että oli puhelin lähellä, niin pystyi hälyttämään itselleen apua. Nyt lähdetään asemalle vielä täydentämään auto ja luovutetaan vetovastuu seuraavalle vuorolle ja lähdetään itse kotiin. Vähän lepäämään. Jaksetaan sitten taas seuraavassa työvuorossa palvella kansalaisia.